Moi! Tässä videossa mä kerron teille suomalaisesta peruskoulusta, joka kattaa siis luokat 1–9 asti. Ja alakoulu eli luokat 1–6 alkaa 7-vuotiaana. Sitä ennen on eskari eli esikoulu 6-vuotiaille, mutta esimerkiksi silloin kun mä olin eskarissa, niin meillä oli vaan tarhassa kerran viikossa sellainen tunti, jolloin me harjoiteltiin numeroiden kirjoittamista ja laskemista ja muuta tosi peruskamaa. Nykyään eskari mun ymmärtääkseni on aika lailla jo koulun kaltainen, mikä on mun mielestä harmi, koska niin kuin Suomessa sanotaan, niin leikki on lapsen työ. Alakoulussa opiskellaan muun muassa äidinkieltä, matematiikkaa, kuvaamataitoa, liikuntaa ja musiikkia. Ja alakoulussa kaikissa oppiaineissa on sama opettaja, paitsi sit ehkä joissakin kielissä saattaa olla joku toinen opettaja. Englanti Suomessa aloitetaan 3. luokalla ja mä itse aloitin ruotsin opiskelun 5. luokalla, mutta se riippuu aika lailla alueesta, että milloin opiskellaan ruotsia. Ruotsi kuitenkin on vielä kaikkialla pakollinen kieli, koska ruotsi on Suomen toinen virallinen kieli. Nykyään 5. luokalla aloitetaan opiskelemaan myös historiaa ja fysiikkaa, ja 5. luokasta eteenpäin aletaan antaa arvosanoja 4–10, missä 10 on kaikkein paras ja 4 on hylätty. Koulupäivät on Suomessa alakoulussa lyhyitä, eli kouluun mennään 8–9 tai joskus vasta 10, ja koulupäivät loppuu 1 tai viimeistään 2 maissa. Joskus perjantaisin voi päästä jopa 12 koulusta. Yläkoulu eli luokat 7–9 alkaa 13-vuotiaana ja silloin vaihdetaan uuteen kouluun. Yläkoulussa jokaisessa oppiaineessa on oma opettajansa ja alakoulussa opiskeltavien oppiaineiden lisäksi siellä opiskellaan myös bilsaa eli biologiaa, maantietoa ja kotitaloutta, jossa siis opiskellaan ruoan laittamista. Se on tosi kivaa, koska sit sai aina syödä kaikki ruuat, mitä oltiin tehty tunnilla. Lisäksi saa valita itse joitakin aineita, esimerkiksi joitakin kieliä, ranskaa tai saksaa, tai lisäliikuntaa tai vaikka käsityötä. Yläkoulussa päivät on vähän pitempiä. Mulla oli silloin koulua aina 2:30–3 asti. 9-luokan loputtua yleinen oppivelvollisuus Suomessa päättyy, mutta yleensä lähes kaikki jatkaa vielä lukioon tai ammattikouluun, joista mä puhun seuraavassa videossa. Moikka!